Terve! Tässä on Vin. Tiesithän, että legendaarisen Erisioni-yhtyeen Georgian aarre on varmasti parasta, mitä voi kokea maaliskuisessa Suomessa. Vauhdikkaat tanssi- ja akrobatialiikkeet elävöityvät hulppean livemusiikin tahdissa, jota säestävät aidot georgialaiset kansanmusiikki soittaa ja moniääninen georgialainen kuorolaulu. Erisionin huolellisesti hiottuja koreografioita siivittää ennennäkemätön pukuloisto. 50 hengen esityksessä nähdään yli 400 upeaa pukua eri puolilta Georgiaa. Yli 2 tunnin mittainen show vie katsojan suoraan Georgian sykkivän syyteen. Tutustuen tanssin, musiikin, asusteiden avulla maan eri alueisiin ja perinteisiin. Lähes 140 vuotta sitten perustetun Erisionin moniäänilaulu on valittu osaksi Unescon aineetonta kulttuuriperintöä. Erisionin Georgian aarre ensimmäistä kertaa Suomessa, konsertit Turussa, Helsingissä, Jyväskylässä ja Lahdessa. Tätä esitystä et halua missata missään tapauksessa. Se on moro!